Heippa. Kivaa pääsiäispyhiä kaikille. Nyt ollaan perjantaissa. Mä tulin just tähän autolle. Mä oon lähdössä mun äidin luokse. Ja varmaankin käydään myös mun tädin luona tänään. Katsotaan käydäänkö siskon luona. Vähän suunnitelmat auki, mutta oli tarkoitus äitiä nähdä pääsiäisloma viikolla. Niin kun huolimatta nyt tästä tapahtuneesta. Tai ennen kuin edes tiesin tästä, niin oltiin jo puhuttu, että yritetään nähdä, koska mullakin on viikko lomaa ja no nyt sit vielä tämmönen tähän, niin menen nyt näkemään mun äitiä. Ja tosiaan nuorempi tyttö jäi kotiin, vanhempi tyttö on Masan kanssa ja poikakaverinsa kanssa vähän nuorison autohommia tekemässä muualla, niin mä lähden nyt ihan itekseni. Saan vähän myös tämmöstä omaa aikaa. Mut katsotaan, kuvailenko jotain tässä päivän mittaa. Voi olla, että en. Voi olla, että joo, en tiedä. Nyt mennään niin hetki kerrallaan. Mut mä lähden nyt ajaa, niin nähdään. Mä laitan kameran pois. Mä oon jo kotona. Kello on vähän yli 7. En nyt sitten kuvannut mitään ja hyvä niin. Mä halusin ihan keskittyä olemaan läsnä. Äidin luona ensin istuskeltiin ja juteltiin ja muisteltiin ja katsottiin vanhoja valokuvia. Ja sen jälkeen lähdettiin käymään mun tädin luona. Ja siellä sitten sama, että vähän muisteltiin ja juteltiin. Vähän jo käytännön järjestelyistä ja näin. Ja nyt tulin lentäen sitten kotiin. Piti hakea ruokakaupasta toi kauppatilaus, mikä tehtiin eilen. Mutta ei se mitään, hyvin kerkesin. 7:50. 7:00 piti hakea viimeistään, niin mä olin 10:50 hakemassa. Mutta nyt mä rupean purkaan noita laatikoita. Ja tosiaan, vaikka tässä nyt on surulliset fiilikset, mutta samaan aikaan myös elämän täytyy jatkua ja meillä on omia arkisia asioita, pakko niinku asioiden jatkaa. Tai siis pakko niinku, mitä mä sen muotoilisin, siis elämän on pakko jatkua, niinku arkisia juttuja on pakko tehdä, vaikka olisi surullinen. Ja totta kai tämä asia on koko ajan niin kuin mielessä, ei siinä mitään, mutta toisaalta sitten nämä arkiset asiat, niin kuin mä siinä mun Instagram-päivityksessä laitoin joku aika sitten, että arkiset asiat pitää kiinni elämässä ja semmosessa, että niin kuin jaksaa. Nyt on pakko olla vahva, on itketty ja surraan totta kai ja tippa nousee niin kuin silmiin, kun pysähtyy niin kuin miettimään asiaa. Mut silti on pakko käydä kaupassa, on pakko huolehtia muusta perheestä, että ei voi vaan niinku lamaantua ja olla. Ja plus sitten, että käytännön asioita täytyy järjestellä tähän liittyen. Mut nyt on onneksi vielä tässä näitä pyhäpäiviä, että on vapaa viikonloppu ja maanantai on vielä pyhää ja tiistaina mä oon menossa. Tai tiistain mulla olisi koulupäivä, mutta sitten samalla on sit se arki, että sitten täytyy alkaa myös selvittelemään, järjestämään hautajaisia ja muistotilaisuutta ja paljon juttuja, mitä pitää niinku selvittää. Ja tuossa mietin autossa, kun ajoin kotiin päin, että en olisi uskonut, että kun vuosi vaihtuu, niin 2023. Ja just ennen kuin olen itse täyttämässä 38, niin joudun järjestämään ja miettii oman isän hautajaisia. Mut elämä on tällaista välillä. Ja ei voi mitään, pakko jotenkin jatkaa ja
ja jaksaa. Mutta nyt mä rupeen purkaan näitä ostoksia tonne jääkaappiin. Täällä on Julia ruokaa. No, grillissä tehtyä kanaa. Heippa. Tänään on toinen pääsiäispäivä, eli sunnuntai. On ihana aurinkoinen ilma. Mä vein just taas kasan noita pyykkejä, siis pesin koneellisen, tuli iso kasa. Vein tonne alas kuivumaan ja jotenkin olo on semmonen ihme, niin kun ajatukset pyörii ja ei saa oikein niin kun mistään kiinni, mutta sitten pakko tommosilla pienillä arkisilla niin kun rutiineilla, tutuilla rutiineilla niin kun pitää itsensä kiinni tässä kaiken ajatusmyllerryksen keskellä. Laitoin vähän meikkiä ihan sen takia, että en jaksa itsekään enää katsoa itteeni peilistä. Jos on vielä ihan niin kuin räjähtänyt oloja ja pään sisällä on räjähtänyt olo. Mutta fiilikset vaihtelee siis koko ajan, että välillä saatan jollekin ihan nauraa, että huumori on koko ajan läsnä ja sit välillä taas niin kun itkettää ja vetää ihan semmosiin syviin vesiin. Mutta ei enää ehkä niin pahasti, että nyt mä luulen, että ainakin itsellä on tällä hetkellä nyt semmonen järkivaihe menossa, että tieto isän pois nukkumisesta tietyllä tapaa toi itselle semmoista niin kuin rauhaa, että mä tiedän, että toinen ei niin kuin kärsi enää. Ja että siinä mielessä on niin kuin levollinen olo. Että toki surullinen ja suru kulkee mukana jatkossakin, mutta päällimmäisenä on ehkä kuitenkin semmoinen levollinen. Ja se, että mä kävin hyvästelemässä ja kerkesin nähdä vielä 2 kertaa ennen kuin hän tosiaan nukku pois, mutta oli siis se tieto jo, että tulee näin käymään, että tavallaan osasin sit jo aloittaa sen irtipäästämisprosessin niin kuin silloin jo aikaisemmin, tai silloin heti kun tuli se tieto lääkäriltä, että mitään ei ole enää tehtävissä, niin sillä tavalla on itse tässä niin kuin ehkä käsitellyt tätä asiaa. Ja millään tapaa tämä ei ole niinku helppoa, että tässä niinku pääsiäisen aikaa joutuu miettimään myös niinku käytännön asioita tämän kaiken myllerryksen keskellä. Mutta kyllä tämä tästä asia kerrallaan ja päivä kerrallaan. Ja huomaan, että oma hyvinvointi unohtuu, että nyt niin kuin menee monta tuntia aamupalasta, niin mä en ole edes syönyt. Mä en tunne niin kuin nälän tunnetta, että nyt kello on 2:30 ja mä ajattelin, että nyt mun on pakko jotain tehdä itselleni. Niin mä teen ihan tämmöistä valmista peruskaivoin kaapista nuudelia. Että niin kuin, tää on nyt se, mikä niin kuin maistuu. Muuten niin kuin mitään raskasta ruokaa tämmöistä ei tee mieli tehdä. Napsin mä tossa vähän noita viinirypäleitä ja sitten vettä, niin pitää muistaa juoda.
Niin tavallaan itsestäkin pitää muistaa niin kuin huolehtia näistä perusjutuista vielä niin kuin tähän surun keskelle. Ja meillä tytöt lähti sushi-buffettiin syömään. Annoin nyt luvan, tai totta kai siis saavat mennä, siirsin nuoremmalle tytölle rahaa. Tässä ei nyt ole kokkailut ensimmäisenä mielessä, ainakaan itselläni. Syökö siellä ja nauttikoon ja muuten niinku kaikki on hyvin siis tilanteeseen nähden. Me ei tässä mitään, mutta mä ajattelin taas, että nyt mä vähän juttelen, koska on taas mennyt silleen, että eilen mä en esimerkiksi koskenut kameraan ollenkaan. Ja tuntuu vaan, että ei oikein tiedä niin kuin mitä sanoo ja ei huvita nyt tehdä yhtään mitään semmoista ihmeellistä tähän niin kuin vlogille, että nyt tää on vaan tällaista. Ensi viikolla mulla alkaa siis tiistaina tosiaan koulu. Katsotaan, miten siellä pystyy keskittymään, pystynkö keskittymään. Musta tuntuu, ennen tätä uutistakin oli keskittyminen vaikeeta, niin nyt sitten vielä enemmän varmaan. Mut nyt mä rupeen syömään, noin nuudelit on varmaan hautunut jo sen verran, että ne on ihan pehmeät, niin palataan. And I made sure that my tongue was tied. Try to shut up and just put up with all the lies they told. Guess this is what it's like when you grow up. I'm feeling old. Some say it's normal when you get formal. It comes with age, what a mistake. Cause when I was a kid I dreamt of something greater. Like standing on a stage and hearing all those people shout my name. But now I'm hanging low and looking for someone to blame. So I'm not gonna lose myself. Miten ihana ilma täällä on. Nyt on toinen pääsiäispäivä. Tosiaan maanantai iltapäivässä ollaan. Mulla oli ihan semmonen fiilis, että joko mä jään sohvalle, enkä jaksa niinku tehdä yhtään mitään, mut sit samaan aikaan oli semmonen jotenkin tarve. Nyt pitää päästä kävelemään ulos. Ja ilman koiraa, ettei se pysähtelisi koko ajan, vaan mä sanoin tuossa Masalle, että mä haluan mennä semmoisen reippaan kävelylenkin. Mulla on kuulokkeet, nyt otin pois siksi aikaa, kun höpöttelen tässä. Mä luulen, että mä menen näitä polkuja pitkin myös vähän, ettei jaksa ihan pelkkää asfalttitietä kävellä, kun se on niin täynnä hiekkaa. Niin tulin myös tänne metikköön vähän vaan fiilistelee ja nauttia auringonpaisteesta ja saa samalla vähän raitista ilmaa. Tosiaan tänäänkin on pari kertaa, just kun ajattelee, että no nyt on varmaan itkut itketty. Ja siis totta kai ne itkut tulee vielä varmasti moneen kertaan, et en mä nyt niinku sillä, että no niin, että nyt ne itketään pois ja sitten enää ei saa itkeä, vaan itse niin kuin ajattelin silleen, että no eihän tässä nyt kai enää mitään. Niin sitten ei tarvitse kuin autossa soida joku biisi, niin on taas padot auki. Mut se on tätä ja mä huomaan, että mä haluan niin kuin puhua tästä asiasta ja se on niin kuin mun tapa käsitellä ja sitten kuunnella musiikkia ja tehdä sitä, mikä tuntuu milläkin hetkellä hyvältä. Et niin kuin nyt on tää kävely on varmaan just sitä, mitä tähän hetkeen tarvii. Huomenna alkaa arki. Mä sain onneksi tänään sähköposti, että meidän huominen koulupäivä on siirtynyt Teamsiin. Elikkä
Teamsissa tavataan, niin ei tarvi huomenna aamusta lähteä mihinkään, koska huomenna mun täytyy sit soittaa tonne hautausmaan toimistoon ja vähän näitä käytännön asioita alkaa tiedustelee, että vähän niinku päivämäärää ja sitten sen mukaan sitten katsotaan se muistotilaisuuspaikka ja että tämmösiä arkisia asioita. Tai nyt sanoin väärin, ei nyt arkisia asioita, mutta niinku siis tämmösiä käytännön asioita pitää alkaa tosiaan hoitaa nyt kun pyhät lähenee loppuaan ja en ole tässä pyhien aikana pystynyt mitään tekemään niihin liittyen, mikä on ollut toisaalta ihan hyvä mun mielestä taas niinku tää meni kaikki just niinku piti, että tää tapahtui niinku tässä mun lomaviikon aikana, koska en mä olisi pystynyt mitenkään kouluun niinku tässä samalla käymään tai keskittymään kouluun ja käsittelemään tätä asiaa, että onneksi tässä oli tää lomaviikko. Niin. Syötiin muuten mämmiäkin vasta tänään, ensimmäisen kerran tänä pääsiäisenä. Suklaamunia meillä oli, tai ostettiin nuorisolle ja itsellemme ja sitten ystävä toi noita pieniä suklaamunia, ne oli ihan super hyviä ja mut tosiaan tänään syötiin mämmiä yhdet annokset, no se riitti. Ja sitten vähän tehtiin keitettyä perunaa ja grillattiin, tai grillissä Masa teki pihvit ja vähän kanaa ja tosiaan nyt ulkoilua ja tämmöstä chillailua sitten ennen huomista koulupäivää. Nyt mä jatkan täällä ulkoilua. Kivaa alkanutta viikkoa kaikille ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa! Some luck in the book, I don't give a what someone say. Finally got my friends in the back on my roller. We gon' make it big one day. We gon' make it big, I say. We gon' make it big, just stay in the moment. Stay in the moment with me. Give you a moment with me. Spend all the roses. Spend all the roses with me. Ripped your heart, got a brand new one. Since you got lost in November. See it in your eyes when we leave for the night. Way too many heartbreaks still on your mind. Let the flame burn down for a while. Let the flame burn out for a while.